Tommi Helenius, OIF:n valmentaja. 7-7 kärkiottelussa, tyydyttääkö? Tyydyttää ehdottomasti, kyllä. Pistettä lähdettiin hakemaan, että se oli niinku semmoinen hyvä tavoite tähän, että aika pitkä sairaslista, niin nyt oli hyvä. Tämä riittää meille. Tulette aika kapealla ringillä tähän uuteen Kaalepyhyn kärkitaisteluun. Miten laaditte se taktiikkaa sen jälkeen? No, sai siinä pikkusen aikaa miettiä tuossa viikon aikana, kun rupesi miehiä putoamaan, että mitä lähdetään tekemään. Ja sitten vähän ketjuja uuteen uskoon ja taas kun vähän karvausta alemmaksi, niin näytti onnistuvan. Ja hyvä maalivahti peli sen lisäksi. Tämä oli kiihkeä, kova kamppailu. Onko tämä oikea linja divariseen, että näin kovaa saa pelata? Ei ole. Tämä odottaa nyt sitä jotain isoa loukkaantumista, kun tälleen saa ajella miehiä pitkin poikin tuonne seiniä. Ja puhunut, että molemmin puolin. Ei se ollut ollenkaan meitä vastaan linjaa tai jonkun puolesta, vaan tämä on yleinen linja, tämä on huonoa. Tämä ei ole salibändiä enää. Huomenna teillä on vielä ottelu Vaasassa. Tuliko lisää miehiä sinne? Tulee joo, ei mennä ihan näin kapella, ei mennä siellä, että saadaan muutama, yksi autollinen saadaan sinne lisää kavereita, niin eiköhän se siitä, katsotaan. Miten OIF pysyy nyt kärkitaistossa mukana ihan loppuun asti? No, saa nähdä, jos kaverit pysyy terveenä, niin on mahdollisuus, hyvä mahdollisuus, mutta tämä on niin kova sarja, tää, varsinkin kärkipään porukat, että tää voi yhtä hyvin pudota viidenneksi tai seitsemänneksi. Tämä ei ole mitenkään taputeltu tämä homma. Mitä uskot Blue Foxin tulevaisuudesta tässä sarjassa? Blue Fox varmaan tekee niin kuin kaikkina vuosina ennenkin, että pudottautuu sinne neljänneksi. Myy pelaajat SPV:hen ja pudottautuu neljänneksi, niin se on siinä. Ja hei, näin voi tehdä, kun pelaa fiksusti. Paljon kiitoksia ja onnea jatkossa. Kiitos.